No terve. Kuka sä olet? Morjes, morjes. Mä oon Ossi Mäntylä. Tunnetaan kokoomuksen tietojärjestelmän miehenä ja mä oon tällä hetkellä täällä pitämässä saretta täällä Effin teltalla ja me ollaan tekemässä kansalaisaloitteen nimenkeruuta. Tässä on tällainen kansalaisaloite kuin järkeä tekijänoikeuslaki. Ja tää on aika tärkeä aloite. Tää aloitteen niin kun suurin syy, minkä takia tätä lähdetään tekemään, on se, että nykyisessä tekijänoikeuslaissa ei ole hirveästi järkeä. Se on ajateltu pelkästään puhtaasti niin, teollisuuden ja niiden teollisuuden etojen kannalta ja niiden, että tuottaa sieltä jo, mutta yhtään niin se ei ole oikeasti mietitty niiden tekijöiden kannalta ja sitten ennen kaikkea tämä ei ole kuluttajien etu. Kuluttajien etu ei todellakaan ole se, että me laitetaan teinipojat kärsimään niin kuin satojen tuhansien eurojen rangaistuksia siitä, että ne hölmöilee nuorena ja käytännössä niin ovat se koko loppuelämänsä velkavankeudessa. Mä kannatan tätä aloitetta. Allekirjoittakaa tekin. Kiitos.